No moro moro. Miten olisi hotellivinkki Roodokselle? Atlantica Aegean Park ja täällä erityisesti tämä Swim Up-huone. Niin hieno. Me oltiin täällä mun tyttären kanssa viikko toukokuussa 2022. Mä olin varannut meille aivan toisenlaisen huoneen, mutta kun kirjauduttiin sisään, huomattiin, että meidät oli upgradeattu tällaisen premium Swim Upiin merinäköalalla. No ei valitettu. Tää on tosiaan all-inclusive hotelli, jossa kaikki ruuat ja paikalliset juomat sisältyy hintaan. Matkaa Roodoksen kaupunkiin on täältä noin 35 kilsaa. Sinne pääsi hyvin paikallispusseilla, jotka lähti ihan hotellin vierestä. Bussimatka maksoi muistaakseni 4 euroa suuntaansa. Tää hotellin oma ranta ei ollut mitenkään tosi hyvä. Aika kivikkoinen. Olisi kaivannut uimatossut jalkaan, jos olisi tuonne halunnut mennä. Lähimmälle hiekkarannalle oli hotellilta matkaa noin 6 kilsaa. Ruoka tarjoltiin pääsääntöisesti buffet-ravintolassa. Se oli hyvää, mutta hieman mautonta. Sen sijaan hotellin 2 à la carte-ravintolassa ruoka oli todella maukasta ja sitä tuotiin pöytään paljon. Mä suosittelen tätä hotellia, mikäli sä matkustat lasten kanssa, koska tämä hotelli on osa Tui Bloom Village-konseptia, on täällä erityisesti panostettu lasten viihtyvyyteen. Ja tässä vielä tällainen pikakävely meidän huoneelta rantaan.